Hyvät katsojat, tervetuloa asiaohjelman pariin. Radiossa ja lehdissä paljon esillä ollut vapaaotteluna rantautunut myös tänne karuun Pohjolaan, Suomineidon Helmaa. Onpa lajissa järjestetty jo muutamia onnistuneita iltamiakin, ja väki onkin vaeltanut runsaslukuisena helsinkiläisten urheilupyhättyjen lehtereille seuraamaan tuota hurjaa urheilumuotoa, jossa vain urhoollisimmat ja voimakkaammat nuoret miehet voivat kilvoitella toisiaan vastaan. Näin ne ajat muuttuvat. 50-luvulla nyrkkeiltiin ja nyt vapautellaan. Mitä näillä reippailla miehillä on kerrottavanaan harjoittelustaan ja tulevasta otteluiltamasta? Varmaa on ainakin se, että tätä vauhdikkaampaa menoa löytyy vain Le Mans-autokilpailusta tai juhannustansseista. Tämän päivän urheilutietäjien valistunut mielipide viittaakin osuvasti moottoriurheiluun puhuttaessa vapaaottelusta. Vapaaottelu on kamppailulajien tunturiralli. Yhtä vaativaa, totista ja pimeää. Mikä saa nämä miehet ryhtymään tukkisavoton kaltaiseen urakkatyöhön, jota on uupumatta tehtävä, jos mielii tässä lajissa pärjätä? Nämä miehet voimaannuttavat lihaksiaan ja mieliään epämiellyttävillä harjoitteilla, joita tehostetaan kaiken lisäksi vieläpä itseensä nälkiinnyttämisellä. Eipä ole silkistä tehty näiden sotilaiden marssi taivaalle.